Perunkirjoitus on luettelo kuolinpesän osakkaista ja kuolinpesän omaisuudesta. Perunkirjoitus on aina pidettävä 3 kuukauden kuluessa kuolemasta. Tai jos siihen määräaikaan jostain syystä ei ehditä, niin sitten haetaan lisäaikaa perunkirjoituksen pitämiselle. Perunkirjoitus voi olla helppo tehdä, jos on pieni kuolinpesä ja vähän omaisuutta. Toisinaan perunkirjoituksen tekemisessä menee kauan aikaa, jos kuolinpesä on laaja ja on paljon omaisuutta. Siinä voi mennä useita kuukausia, ehkä jopa vuosi. Toisinaan perunkirjoituksen pystyy tekemään muutamassa päivässä valmiiksi, jos kaikki materiaalit on olemassa. No, perunkirjoituksen tehtäminen meillä on helppoa sen vuoksi, että pääsääntöisesti ne asiakkaat, jotka ottaa meiltä perunkirjoituksen, ottanut meiltä myöskin hautauksen. Toki joskus tehdään myöskin perunkirjoituksia niille, jotka on ottanut hautauksen jostain muualta. Mutta kun olemme jo tavanneet hautaukseen liittyvissä asioissa, niin olemme keskustelleet jo usein perunkirjoituksienkin viittaavista asioista samalla kerralla. Helppo jatkaa saman ihmisen kanssa palvelusuhdetta eteenpäin aina sinne perinnönjakoon asti.